No niin, nyt sit Koivuluoto, sinne menee koiran kulkoluttaja, ei näyttänyt lupaa. Nyt mennään kysyä sit luvat, saatana. Ai saatana. Vittu sä tunket. Mulla vittu mä just vitu pinaltit äsken. Vittu supermies. No niin, ota se kiinni. Oi! Hurraa! Pillit päälle. Mä hoidan puhumisen, hei. Mä olen puhemiehi. Hoida se. No niin, Leskin, ota se videokamera. Tää on nyt tosi TV:s Pol. Tää ei aina helppo työtä. Tykkimies, asuka. Välillä tässä joudutaan niinku tosi vaikeisiin tilanteisiin. Kohde. Avaa ikkuna. Oh. Päivää. On. Käytän viikoittaista liikuntamahdollisuutta. Joo. Joo. Kiitoksia. Nyt saatiin taas tilanne hoidettua rauhallisesti eikä tullut mitään. Mitä ongelmaa? Sellaista välillä on. Päivä kerrallaan. Päivä kerrallaan. Kerro vaan. No kaikki tilanteet ei oo näin äärimmäisiä. Että tämmösiä tapahtuu tosi harvoin. 1/1000 ehkä on näin vakava. Mut hyvin selvitään kokemuksella, että ei siinä muuta tarvita. Harvoin meidän äärimmäisiä voimakeinoja, mutta pitää välttää rauduttamista ja pammuttamista. Joo. Se on tärkeetä. Mutta pitää katse eteenpäin ja lippu korkealla ja syö proteiinit ja pystyt lähtee pois. Puhumalla niinku ensisijaisesti. Kyllä. Joo. Ja siis se on tää ammatin suola. Sit kun just menee kysyä sitä lupaa asiakkaalta ja katsoo, että S lukee S-mepa, sit näkee se hymy sen asiakkaan kasvoissa, se on niinku kaikki kaikessa. Ei sitä pysty sanan kuvaamaan. Ainoa tehty, Pauli Kirkko.